Avipoika, oot sä helari? Minä. Oho, ei mitään, unoha. Ihan miten vaan. Sä taidat olla. Ja niin mä myönnän, että mä oon helari. Hyvä. Näin on 10. B. Apses tulee. Undergroundin tippu pommi. Tuota perään. Apsi vika -50. Häkkäät sä avipoika. En. Nyt ihan vittu hyvä pelaa. I know. Voiks joku boost? Hei, keltainen! Keltainen, voit tulla boost? No kun ne on vittu saittaa, niin musta silloin boostaa. Helvetti, missä oot vitu paska keltainen? Mene saatana! Pentu huuda. Ajoo korva. Turpa kippelle. Aika kova, aika kova! Hei, voitko antaa toi karabiti mulle hetkeksi laina? Ups. Kokeile Alt F4, se on vittu hyvä komentos. Mä sain sitä valhekin äsken. Hei, sä oot oikeesti joku 10-vuotias, on hiljaa. Pidä sinä pidä turpas kiinni. Miten te voitatte, jos mä vedän Alt F4? Pää kiirotta. Voiko joku antaa mulle droppi? Sä oot niin ilkeinen, mä viittiin. Pää kiirotta tai mä tapan sut, se on sun dessu. Jos sä nyt anna mulle jotain asetta, mä tapan sut. Voi kertoa omasta kokemuksesta, mä muuten uskallan sitä. Mua lapset ei komentele. Ne pyytää. Oot se vittu varma asiasta? Juu. Mua ei kukaan lapsi komentele. Nyt vittu sä oot tänne. Mä heitin sen dessuja pois, idiootti. Mä heitin sen vittu rajan yli sen dessu. Vittu, minne se dessu meni? Mä heitin sen seinän yli jo. Oi helvetti sun kanssa. Sä oot tyhmä. Olisit sanonut aikaisemmin, mä en ois tappanut sut. Vittu mun pingi nousee! Mun pingi oli äsken 1000 saatana, mitä helvettiä? Joo, älä nyt puu paska. Sä oot pikkupoika. No, mä oon tuplat niistä iästä. Vittu, et voi auttaa yhtä, minä lähdin vittu undergroundiin, minä olin kova poika, vittu, minä pärkään yksin. Minä vaan se turpaks kiinni, vitun läski, saatana. Näytä itse vittu, miten pelataan kerran vittu, kun oot noin ammattilainen. Se vittu, sä pidät sen pääs kiittää sellainen tulostat vitun päälle. Kun sä vitun apina rupeat pikkuja tajuu sen vitun apina.